uskallankohan mä testata nyt saatana, mitä tapahtuu, jos lyö jarrun pohjaa. Säilyykö ohjattavuus? Jarru on täysin pohjassa. Tästä ei eikä saa sellaista oikeaa kuvaa. Mä haluaisin päästä jossain radalla kokeilemaan, että onko toi lukkiutumattomat. Vittu, mä kauheita jurskutusta ne kyllä pitää. Ruk. Missä meidän kotiin? Tuolla. Täällä on joku käynyt vetää paskarinkkiä. Onko tässä joku junarata? Onko tuo huvikseen tuohon veri? Missähän tän saisi käännettyä ympäri tämän kyseisen kulkuneuvon? Nimittäin me lähdetään toppispaari. Ei tää tenninkään. Niin tullut, en mä ainakaan jaksa katsella mitään. Niin kuin näette, niin radassakaan ketään ei ole kulkenut aikoihin. Eikä tuu täältäkään ketään. Ihan voi huolettaa ja ettei mitään väliä. Kannata edes jarrutella. Mä en edes tiedä, missä mä nyt olen, mutta... Onko se mitään uutta? Ei se ole mitään uutta. Toimikohan meillä luistoneston muuten? Puskee, saatana! Puskee, perkele! Kyllä meidän luistonesto toimii, mutta ei se toimi näin alhaisissa nopeuksissa. Katsokaa, on lunta tulvillaan. Nyt kaunis talvisää. Katsotaan nyt. Kyllä tää vittu sladiin lähti, saatana. Vittu, tää on kyllä oikeesti sellainen vehe, että kyllä tää lähtee. Lähtee lapasesta perkele, jos ei osaa vastaohjata. Mut kyllä mä haluaisin päästä testaamaan, kun tällaisia nykyajan herkkuja, siis tämähän on uusinta uutta tällainen lukkiutumaton jarrujärjestelmä. Tää on just tullut markkinoille tuolta Formula 1 ja, nyt sitä testataan täällä, että miten se toimii, niin olisi kiva tietää. Missä kohtaa se toppispaari muuten täällä nyt sitten on? Tässä. Katsotaan nyt tällainen vähän reilumpi jarrutus. Mistä mä pääsen tänne? Vittu kun mä en ihan näe. Sokeena joutuu ajamaan. Eihän siinä ollut ojaa. Onks tässä ojaa, saatana? No vittu, nykyään näissä oikein on varmuutta näissä. Täis tänne mennään, saatana. Mennään juomaan kahvit, perkele, toppisbaarissa. Pitkä aika.